No niin, tervetuloa Kisastudioon täällä Järvenpään Huili ravintolan edessä. Meillä on Kisastudio ja screeni on tuolla taustalla kuvaskriiniä. Niin, täällä näin ollaan. No niin, täällä Tapio Suominen ja vieraanamme on Tapio Tamminen. Aurinkokuningas. Tamminen. Tutki pelin alkuun. Sano ne 3 tärkeää pointtia tähän massiin. Joo, siis ihan ensimmäiseksi lähdetään siitä, että Suomi on edennyt hienosti tää sunnuntaina. Siinä oli Suomi, jolla oli ehkä vähän vaikeuksia alkusarjassa välillä Tsekikaa. Oli ottelu alku, mutta kirittiin loistavasti aina. Meillä on loistava usko tähän meidän joukkueeseen. Ja kysytte 3 pääteesiä. Aloitetaan ensimmäisenä siitä, Suomen avausmaali. Se täytyy tulla äkkiä, koska Suomi, meillä on Ruotsi vastaan, meillä on useasti ollut Ruotsi vastaan vaikeuksia. Se avausmaalin tärkeys, se on todella tärkeä. Suomi täytyy lähteä todella hyvin otteluun käyntiin. Ja me odotetaan Suomea, että Suomi lähtee hyvin käyntiin. Ja me odotetaan sitä, että Granlund heittää ilmaveivi Raissi-puolella. Se lainaa siitä vaikka vittu Karalahden mailaa katsomassa, Kara heittää sinne mailaan. Onko lisäpointteja? No otetaan kakkospointti ihan ehdottomasti maalivahtipeli. Ruotsalaiset on uhannut jostain, että niiden maalivahti olisi parempi kuin meidän. Ja joku homokommentaattori on uhannut, että Kanada olisi parempi. Mutta me luotaan yhdessä. Niin, että kanalaiset on sanonut, että ruotsalaiset veskari on parempi. Ja ruotsalaiset itsekin. Mutta meillä on maalivahti Petri Vehanen. Niin, Petri on loistava maalivahti. Ja kyllä me uskotaan, että maalivahtipeli on meidän puolella tänään. Ja sitten 3. pointti. Respect the blue lines. Muista kunnioittaa blue linesia, koska jos me menetään siinä kiekko, me joudutaan 60 minuuttia luistelemaan päästä päähän aina hakea se kiekko. Eli respect the blue lines on 3. pointti. No niin, seuraava kysymys. Nämä kisat ovat varsinkin olleet 90 tähtien. Niin kuin kaikki tietävät Mikael Granlundin, Suomen joukkueessa Jani Lajunen, mutta Ruotsiin. Siellä on Tedenby, Oliver Ekman Larsson. Niillä on 690 syntynyttä pelaajaa. Miten sä näet, kun yksilöt nousee esille finaalissa? Ruotsalaiset yksilöt ihan paperia. Ihan paperia. Niillä menee paskat housu, ne leijuutuu aika tai ne kisoi, mut ne menee ihan paskat housu ja Granlundit jää heittäneet sieltä pasat huuleisiin ja sanoo, että me ollaan ihan kusessa. Se on esittänyt nää kaikki. Ja mun mielestä niin kun puhutaan Suomessa, niin puhutaan maailman mestarista. Kyllä Suomi tietää sen, mitä pitää tehdä. Ja viivassa Kukkonen on esittänyt kisoja aikaan paskaa otettavaa niin kuin viime kisassakin. Ja Kukkonen mun mielestä me pitää luottaa Kukkoseen. Me luotaan Kukkoseen. Kukkonen ratkaisee, ei sitä hattu sen finaalista. Kyllä. Se on aivan varma. Ja sitten mennään katsoa top 5 maalit. Joo, no niin.